zoomaan teihin. Täällä mä oon tehnyt väärin tästä, se on tuolla olla. Väärässä rivissä tuolla. Ei se tarvitse kuristaa. Mitä haluan lähteä? Joo. Mä tulet paanalle, se ottaa itse yhteyden aivan siis palan seinästä tai tasapainoisesti. Yhteistyössä kun menet oikein se on mukana, mutta ei se ei ole kiinnostu oikein sitä menosta ollenkaan. Se on tasapainoisesti kun menee mukana. Ja leikki on aivan sitä mitä sä enempää voit pyytää. Ei ottaa kiinni pukusuulla. Ja ei tässä verossa ja taistelussa se pitäisi niin se sitäkin niin kauan se testijohtaja vetää kiinni, voi pitää kiinni niin kauan. Mutta siinä ei jää nämä verot, se ei lyö taappäistä, se pitää vain pitää kiinni. Sitten tämä pikku jahti tulee, se on kaksi aivan samanlaista. Se starttaa tietoisesti, maalitietoisesti ja pysähtyy siis jännitteenkin. Sitten se ottaa kiinni siitä ja pitää enemmän kuin 3 sekuntia. Ja se on toinen kerta on sitten se on niin kuin kertaus. Tämä aktiviteetti, ensin se on hyvin rauhallisesti katsella. Sitten se huomaa, että tässähän on aivan kaikkea, ei aivan pitää olla hiljaa. Rypiä syömään oksia, ruohoa, kaikkia muita. Se nousee aktiviteetissa ja nousee aivan nästetty. Se on vähän enempi kuin yksinäisiä nousuja aktiviteetissa. Se tulee vähän enempi. Tässä etäisyysleikissä se kiinnostus on siis leikkiä, tulee aina pitää koko ajan niin kauan se ottaa sen leikkipallon ja heittää sitä koko ajan kiinnostus. Ei minkäänlaista katkua olisi. Ei minkäänlaista uhkausta liioon. Kun päästä irti, se menee itse ja sinne heti katsoo tuolla se on. Sitten siinä ei ole oikeastaan sanottu, niin se ei rupea leikkiä ollenkaan, mutta siinä jää kiinnostus vielä. Se ei leiki, mutta siinä kiinnostaa. Ja sitten yhteistyössä sanotaan, että niin se on aktiivinen, niin kauan kuin siis leikkiä on aktiivinen. Se pitää leikkiä kumminkin. Se pitää kiinnostuksen jäljellä, mutta se ei leiki. Ja tässä kun haalari tulee ylös, se kypää ja pysähtyy siihen. Sitten kun olet mennyt aivan eteen, niin se tulee tuolta mukana katsoa mitä se on. Se ei siis uhkaa liian millään lailla tulee. Se ei vielä uhkaa se niin, siis menee sitten kun edessä, niin sitten tulee mukaan ja katsoo sitten jäljellä olevaa pelekua ja sitten kiinnostusta, niin siellä ei ole minkäänlaista jäljellä. Ja sitten tämä äänitymistys, se on hyvin pieni pysäys, ja menee sitten katsoo itse. Ja täällä ei ole minkäänlaista kiinnostusta eikä pelekua, se menee tässä kävelyksessä. Haamuissa uhkaus, se uhkaa pitemmän ajan. Siinä on kun sinne uhkaus, se nouseekin niskakaivot ylös ja nousee takapuolella semmoinen, että uhkaa vähän sanoa, että älä tule tänne, se uhkaa aikaa pitemmän aikaa. Saattaa katsoa tänään vähän sellaisia, ettei saa tulla. Ja kontrolliin mukaan se pitää molemmat haamut kumminkin siellä tarkastaa molemmat kun ne tulee. Ja pelon puolesta se on koko ajan sun edessä, se ei ole mennyt niin taakkaan ollenkaan, mutta hyvin vähäisen sillä on tätä etäisyys mutta se kumminkin
se on sun edessä koko ajan. Se ei mene taakkaan. Ja Uteliaisuuden mukaan se menee, se on ottanut pois siinä, niin se menee ITT ja ottaa yhteyden ja aina pysyy tasapainoisesti. Tämä viimeinen leikki, no, se kattelee vähän, se ei se kiinnostaa sitä. Kiinneutossa tuota, niin se ei kauheeta, se ei kattoa tästä. Ja laukaukset 2. Se on kontrolli, kun sama jokaisella laukauksella. Se ei pelkää, mutta se haluaa Se tarkistaa. se on kontrolli, se pitää katsoa mistä ne tulee. Mutta ei siinä ole minkäänlaista pelkoa. Ei, se on tunnettu, mentaalinen. Status. Se on... Sillä on hyväksi... Mulla oli se sana äsken mukana, mutta en muista enää. Status. Tunnettu, mentaalinen... tunnus. Ja. Nyt sä